Oikein mainiota perjantai-iltaa, pitkän viikonlopun alkupuolta sellaista, ja nyt on luvassa todella erikoislaatuinen jakso tässä allekirjoittaneen, niin tässä aikajana useampaa pohditaan podcastissa, ja mulla on tässä edessäni tämän podcastin historian ehkä erikoislaatuisin vieras tähän asti, varmasti ei tule vastaavaa toista tule, nimittäin tekoäly. Ja tässä on pohjana on chat GPT-niminen palvelu, jossa siis voi kysyä, toki tässä on englanniksi, mutta myöskin suomeksi tekoälyltä ihan mitä vaan ja höpötellä ihan mitä vaan. Kyllä, tämä on hyvin mielenkiintoista ja nyt mä aion tässä kysellä tältä tekoälyltä, josta näette materiaalia tässä. Tämä onkin no tässä onkin paljon purtavaa, mutta menen nyt tähän hommaan, tähän tämmöisiin systeemiin lähden mukaan ollenkaan, mutta kuin sen, että edellisen vuosikymmenen puolella tämä tekoälyhomma on kehittynyt todella vahvasti, ja olen tässäkin on jo muutaman päivän tätä käyttänyt tätä palvelua, niin ei, tämä on suorastaan koukuttavaa, erittäin mielenkiintoista sellaista. Joten ei tässä muuta kuin aloitellaan, ja tässä on tarkoitus siis meitsin Alathin kysellä jossittelun puolelta monenlaisia asioita historiaan liittyen, ja vähän niin kuin randomilla suorastaan, mutta aloitellaan. Näin tästä lähtee. Tekoälyltä kysytään tällaista. Niin. Hauskaa. Tekö. Millainen olisi maailma nyt vailla tekoälyn keksimistä? Tämä on kyllä tekoäly. Hyvä kysymys heti alku tekoälyltä. Millainen olisi maailma ilman tekoälyä? Ja tässä näette nyt, kun tekoäly vastaa. Tämä on loistava. Hyvä. Tässä on pitkä vastaus kyllä. Sitä ja melkoinen. Noin, pahto. Harvoin saa, en ole tähän asti saanut näin mainioita vastauksia. Suoraan sanottuna kielletään oikealta vieraalta tässä podcastissa. Millainen olisi maailma nyt vailla internetin olemassaoloa? Joo, aika perusteellista selvitystä tulee tekoälyltä.
No, voisi laittaa Google. Että mennyt vähän tekniikan puolelta vähän elävämpiin. Vaikka... No, vaikka... Nyt, okei, heitetään nyt tämmöinen. Me lähdetään Kaakkois-Aasiaan päin. Joo, se on aika tiukkaa asiaa. Hyvin. Sanotaanko räjähdys herkältä alueelta. Varsinkin Intia ja Pakistanin välillä on ollut tämmöisiä monenlaisia kahakoita heti 40-luvun lopulta lähtien. Kyllä. Sitten vaikka... No, nyt lähdetään vähän Amerikoiden suuntaan. Joo. No, tässä on. Joo, tämä on hyvä. Tässäkin tekoäly puhuu siitä, että kaiken kaikkiaan on tärkeää huomata, että historian ja maailman tapahtumien tulkitseminen tällaisilla mitä jos kysymyksillä on hyvin spekulatiivista. Vaikka on mahdollista tehdä joitakin vertailuja, on vaikea ennustaa, millainen maailma olisi, jos asiat olisivat menneet eri tavalla. Eli että olisiko 1860-luvulla olemassa ollut Amerikan valtioliitto, tai virallisen, puolivirallisesti sanottuna konfederaatio, olisiko se ollut samanlainen hylkiövaltio 1800-luvun lopulla kuin Pohjois-Korea on tänään, niin ei välttämättä olisi CSA semmoinen ollut kylläkään. Sitten vaikka tämmöinen kysymys, että... Tuossa kysyy semmoisia, mitä mä oon täälläkin olen käsitellyt, jos enemmän tai vähemmän. Saksan puolelle. Joo, hyvin. Jälleen kerran pitkä kysymys tai pitkä vastaus.
Niin, tässä on monia hyviä pointteja siitä, että Saksa voisi edelleenkin olla vahva maa, vaikka se olisi edelleen keisarikunta. Ja tosiaan heti tässä nostan esille sen, että tässä on niin kuin, okay, tämmöinen kuin green regenerate response, niin nyt voi tulla, että tässä on mahdollista tuoda esille toisenlainen vastaus. Saksaan liittyvä kysymys. Ihan autobaanille lähdetään. Joo, hyvä pointti. Tätä monet ei tajuakaan, että Saksassa oli jo autobaanverkostoa jo ennen natsien valtaan tuloa. Oliko se jossakin sen Saksan länsiosissa, oliko se Kölnin huudeilla, oli jo noussut jo vuonna 1932, eli vuotta ennen natsien valtaan tuloa oli jo autobaania. Että kyllä vaikka natsit ei olisi valtaan noussut, niin kyllä se olisi autobaania tullut. Sitten auto kysymys. Ei tule ihan liian älyttömän mitkään kysymystä. No, hyvä. Joo. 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 Hyvä kysymys. Juuri se, että tämä Top Gear nousi kunnolla maailmanlaajuisiksi ilmiöksi vasta nyt tällä vuosituhannella näin Clarksonin, Hammondin ja Mayn johdolla, että vuonna se, ja alkuperäistä Top Gearia vedettiin vuosina 1977-2001, mutta se oli hyvin erityyppinen ohjelma. Joo. On siinä hyvä pohdinta. Ja kun Suomi on pieni maa, niin täällä ei ole
sillä oikein Top Gearin tapainen ohjelma, niin olisi aika vaikea toteuttaa. Ja tuossakin huomaatte, niin mainitaan toi Teknavi-niminen ohjelma, joka pyörii tuolla MTV3:lla, niin sehän on etäisesti muistuttaa Top Gearia, joka oli siis niin tuo vanhaa Top Gearia Ysärin loppupuolelta. Eli on sellaista ihan enemmänkin asiasisältöä kuin sellaista viihteellisyyttä. Vaikka toki Teknavissakin sieltä viihdepuoltakin löytyy, mutta ei sellaisesti räiskyvästi. Salkkareihin. Joo, tässä on hyvää pohdintaa tästä, kuinka iso brändi salkkarit on ollut ja on edelleenkin maikkarille. No, hyvää pohdintaa. Viihdepuolesta puheen ollen. Tai ehkä ryhdytään Joo. Jotakin mä oon täällä podcastissa ne käsitellyt vähän aikaa sitten, että tässä olisi vedeilyspesiaali. Joo. Sitten mennään vähän hevimpään tavaraan. Siinä vähän tämmöinen tulkinta, että itsenäisyys on mennyt. No mä tuosta vaan, eli varsinkin kanavan alkuvaiheessa tätä aihetta käsittelin ja olen tullut vähän eri lopputuloksiin, mutta jos kysytään toisenlaista vastausta, niin no, kuvaa tekstiä.
Vähän tuon tyyppinen kysymys. Diploma. Sotilaallisin toimiin. Kovaa tekstiä. Joo. Me palataan vähän viiden maailmaa. Niin. Joo, tuota Laguna Pizzariasta mä tuossa viime vuoden puolella tein kaksi videota. Joo, se on totta. Tässä on hyvin mennä, tähän mä en paljonkaan lähde. Mutta tässäkin nostetaan se, että tässäkin puhutaan odollisesti ja seksuaalisesta moninaisuudesta sekä sukupuolten tasa-arvosta, niin sen alkuperäisessä Laguna no alkuperäinen, kun siinä ei muuta kuin tehty, se on se yksi sarja, tämä Laguna Beach, MTVllä, niin siinä oli vain siis no, valkoihoisia nuoria, niin miehiä ja naisia, ei ollut yhtään, ei ollut näitä mustaihoisia, eikä ollut näitä espanjankielisiä, näitä latinoja, hispaanoja, millä nimellä ne yleensä kutsutaan, mutta no ymmärrätte pointin, niin joo, tänä päivänä tota realitya tehtäisiin hyvin eri tavalla, kun maailma on vähän muuttunut noista vuosista melkoisesti. Sitten vaikka, jos me tässä seuraavassa voisi kysyä, punneerataanpa. Vaan ruokalainen kysymys. Ei voi oikein, jos sitten vähän liian hölmöksi meni kyllä. Joku vaikka. Että mitä voi piti kysyä? Tämmöinen ruokakysymys enemmänkin, että
Joo, no totta, hyviä pointteja, että kun noista monistahan, no, viime vuonnahan McDonald's katosi Venäjältä ja Valko-Venäjältä, ja se on kadonnut muutamista muistakin Euroopan maista niin, vuosien mittaan. Niin, niitä, no Suomi, no, ei, no Mäkkäri ei ole lähdössä menemään, mutta Suomesta ainakaan nyt lähiaikoina, mutta ei sitä koskaan tiedä. Että Simon sanoi, että mä tänne on kirjautunut tänne chat-GPT, niin ihan Google sähköposti, tai siis Gmail-sähköpostin avulla, että jos vaan semmoinen löytyy, niin ei pitäisi tuottaa ongelmia ollenkaan. Ei sitten ollenkaan. Ja syy, miksi mä en ole näitä Google-kuvahauta nyt tässä käyttänyt, niin en ole vaan yksinkertaisesti vaan jaksanut laittaa tässä naputella. Näin. Keskitynyt tähän tekoälyyn enemmänkin. No, sitten vaikka. Miksi mä sanoin, onko tätä? Vaikka luultavasti. Tämmöinen. Joo, ihan mielenkiintoinen ajatus, kun Suomessahan myöskin MTV3 on Euroopan Yleisradiounioni, EBUn jäsenkanava, niin ihan hyvin se voisi, siis, no tänä vuonna voisi Euroviisuja MTV3 näyttää, mutta kun Yle on nyt, kun se on, Yle on 60-luvulta lähtien niin, ollut esillä niin Euroviisussa, niin vaan lähdetään muuttamaan. Joka tämmöinen. Tämmöinen jännä kysymys liittyen oppilaiden televisiointiin. Joku 4 vuotta aiemmin Saksan Berliinin kesäolympialaisissa, niissä kovin huonomaineisissa sellaisissa oli myös televisiointia. Kyllä. Joo, ja tässä välissä myöskin sanon tästä niin tekoälystä, että huomaatte, että kun tässäkin näitä monia näitä palveluita, Google-haku, YouTube, Amazon, Netflix ynnä muita, ja sitten myöskin nämä, no täälläkin mainitaan tämä, ja tämä ChatGPT, joka on aika uusi toimija, ei edes vuottakaan ollut toiminnassa, niin se on hyvin hieno homma ajatella näin, että ja tässäkin muuta mainita myöskin nämä, vaikka puheen tunnistus, niin nykypäivänä voi esimerkiksi tehdä niin, että tekoälyn avulla soittaa jollekin henkilölle puhelimitse, niin sanoo sen henkilön nimen sinne puhelimen screenille, ja sitten se vaan löytää sen henkilön nimen ja numeron. No. Joo, sitten vaikka
Sitten vaikka, että miten voisi kysyä, mutta tätä mä oon kysynyt aiemminkin podcastissa. Joo, hyvä. Mieleen. Tämä on pitkää vastausta. Joo, totta, näin se. Ei se vaan se pitkä itsenäisyyden ikä, vaan se monet muutkin asiat siellä vaikuttaa. Tämä on samantyyppinen kysymys. Rajanaapuri Puolaan. Joo, siinä on monessa, kun esimerkiksi jo 10 vuotta sitten aikanaan radiohaastattelussa, niin presidentti Sauli Niinistö sanoi, että hänelle, kuten lukuisille muillekin suomalaisille, Puola on kovin vieraaksi maaksi jäänyt, vaikka tämä on melkoisen suuri maa ja melkoisen lähellä, mutta silti on vieraaksi jäänyt. Tämmöinen ihan jännä kysymys. Niin, siinä tulee. Joo. Niin, tosi mielenkiintoista. Joo, sitten tietenkin tässä somehan pitäisi olla käytännössä, niin on selvästi jo niin kuin muinaishistorialta on paljon enemmän ottanut vaikutteita Venäjästä kautta idästä, ja täällä myös ortodoksien kirkon pitäisi käytännössä olla, niin ei tietenkään niin pakollista olla, mutta olisi kumminkin olla enemmistö kirkon asemassa, niin kuin on, no, on Venäjällä, Bulgariassa ja monessa muussa Itä-Euroopan maassa. Joka tänne mennään sinne aakkosiin, pysytään, niin joo, hyvä. Hyvää pointtia. Hyvää pointtia sinne tulee. Joo, no siellä kirjaimistolla on väliä näissä monenlaisissa kulttuuriyhteyksissä ynnä muissa. Hyvää, tosi hyvää pointtia. Ei ole mikään ihan ei todellakaan ihan pöhkö tekoäly ole, todellakaan ihan huipputasoinen palvelu tämä chat GPT on. Sitten joitakin voisi vielä kysellä täällä podcastissa, että vaikka tämmöinen, no podcastista mieleen.
äänilogi. Joo, se on kyllä totta. Joo, että mä voisin nytkin tässä kerran sanoa, että mä tein tässä äänilogia tekoälyn kanssa. No. Keksi hyvä. No. Mitä tekoälyitä, kyllä tekoälyjuttuja. Vähän puoli läppä kysymys. Ei kuulkaa, että... viikolla perjantai, jota vietetään, niin voidaan vähän hupikysymyksiä kysellä. Ja vielä on niin haudan vakavaa. Vaan maan muodon näkökulmasta. Tämä on aivan huikeeta. Huikeeta meisinkiä, että joku vaikka.
Vaikka miljardia, mitä jos kysymyksiä, vähän vaikea. Nolohan tenkkapuolella tässä joku vaikka nyt pitää miettiä joku joo, mä tein kauhean tarkasti tätä, en pohdiskellut tätä aihetta. Joo. Tämmöinen mä kevyempi. Ja tuttu juttu ohjelmaan. Tämmöinen jännä. Mutta halutaan kokeilla toinen lainen. Tämä oli vähän tämmöinen. No. Joo, varmasti. Kun se 94 aiheutti Ahtisaaren ja Reinin väliltä paljon mielenkiintoa, niin miksi myöskin Halosen ja Ahon välille? Tuohon muuten en olekaan saanut vastausta, että minkä takia Halonen ja Aho ei ollut vastakkain 2000 ohjelmassa tuttu jutussa. En ole saanut siihen oikein vastausta. Palataan hyvä viihdeohjelmista ja muutenkin. Niin. No. Joo, outo kysymys. Tämä vastaus lähettää tämmöisiä. No. Aha, no, en ole tässä jankkaamaan, mennään vaan seuraavaan. Joku vaikka. Suuntaan.
No, hyvää pohdintaa. Tuli hyvä kysymys. Tänne on pikkasen vähän ehkä. Mutta mä pikkasen epätarkka, kun tässä oli kysymys, oli 2013, niin ei tämä silloin loppunut vielä. Laitetaan kokeillaanko uudestaan. No nyt on parempi. No joo. No hyväksytään. No, se on totta, kyllä, joo. Ja hyvä pointti. Hyvä pointti. Todellakin historia, jos sitten on äärellä. No vaikka. Ei oikein paljon puhu, niin mitä tässä itsekseen puhua. Joo, ihan hyvä. Joo, kun Suomi jäi neljänneksi Tukholman olympiakisoissa, niin mutta kun ei kovin kaukana olympiamitali tuolloin ollut. Jalkapallosta puheen ollen, niin
Joo, kyllä se. Tätäkin mä takavuosina käsittelin tätä aihetta olympiasta liittyen. Joo, jos palataan vähän niin kuin, ainakin lähemmäksi Suomea ainakin, niin no. Tänne. Jännä kysymys tuli mieleen. Mielenkiintoisia pointteja, puhutaan myöskin suolaisuus voisi laskea. No. Mä vastaan, että mä Kaspian mereen. Mustaminen on siellä lähempänä. Joo, mielenkiintoinen. Karoliina. Mikä se oli? Joo. No, mielenkiintoista. Tätäkin mä joskus on pohtinut, kun on kaksi Dakotaa, Karoliinaa ja Virginiaa löytyy USA:n osavaltion sijasta, tai valtioiden sijasta.
Joo, mielenkiintoinen. Vaikka eli Amerikka. Brasilia. Noin, voidaan tehdä Brittein saarista. No. No. No, hyvin. Tosi mainiosti sanottu kyllä. Ei kyllä, ei ole yhtään pölhön pitämä tekoäly todellakaan. Mahtavaa. Mahtavaa jälkeä. Täällä muutamia voisi kysellä. Aika tämmöinen. USA osavaltioihin liittyvän kysymyksen tavallaan, mutta Suomeen liittyen. No, hyvin, hyvin kysytty. Vaikka.
Palataan viihdeteollisuuteen, joka sitten. Ehkä se liian samanlainen, mutta no, kysytään kumminkin. Joo, se aika puusti. Vähän raffimia kysymystä. Vai isompi kysymys liittyen siirtomaasotiin. Hyvin sanottu, joo. Hyvin sanottu. Palataan vähän kevyempää eli vielä. Niin.
Hyvä, hyviä. No, hyvä pointti noista olympialaisista. Kolumbialaisia varsinkin alkuvuosina itettiin erittäin vahvasti tämmöinen amatööri-aate ja tämmöinen ammattimaisuus oli melkein kirosana, niin tämä on hyvin hyvä pointti oli jälleen tästä, oli tekoälyllä tässä amatööriurheiluasiassa. Tämmöinen. Hyvin, hyvin, hyvin tuota puhuttu. Samantyyppinen systeemi tuli mieleen kanssa huippu-urheilusta kuin että jonka Etelä-Afrikalle aikana tarjottiin kansainvälisten kisojen isännöintiä joskus se 30-luvun puolella, mutta se Etelä-Afrikka tuolloin jätti väliin näitä rotuerottelu politiikkansa vuoksi. Vielä kokeilla tämän tekoälyltä kysyä jotain. Vaikka no. Ja tämmöinen on erikoinen.
No. Hyvin, hyvin sanottu, kun tietenkin aurinko silti liikkuisi hyvin eri lailla. Että oikein lämpökysymys. Hyvin, hyvin sanottu, hyvin sanottu. Ja miten? No. Hyviä pointteja kyllä. Tämmöistä. Tätäkin mä oon käsitellyt mun kanavalla tuossa viime vuoden puolella. Ja itse asiassa kuitenkin saada tästä aika jopa ihan podcast-jakso tai aika ja useampaa pohditaan. Podcastiin, mutta ei sitten se onnistunut, niin sitten mä teen ihan vaan pelkkänä NS-tavallisena videona esittelyä tästä Conan O'Brienin aiheuttamasta Suomi-ilmiöstä. Silloin 2006 vuoden puolella. Joo. Ei nyt huono. Ei huono ajatus ollenkaan. Tämmöinen. Joo, hyvä. Joo, Johnny Carsonin suosittelen tutustumaan YouTubessa. Hän oli vuosina 62-93 niin talk show isäntänä ja oli ihan valtavan suosittu. Ja vielä muutamia.
No, hyvää pohdintaa. Oho. Oho. Hyvä. Onko sitten vaikka joku, mitä nyt vielä voisi kysellä? Keksi tämän. Aika hyvä. Nyt aika läppä oli.
tätä ihan läpäksi. No, hyvä pohdinta, mikä sanoo liittyen. Ja sitten ihan pari vielä. No, kysymystä. No. Ja kyselen tässä loppupuolella.
Niillä tekoälyllä. Tekoäly vetää kyllä tosi hyvää settiä kyllä. Joo. Tekniikan puolella kysymys. No. Näin sitten päätetään nyt tähän, että oli. Joo, todellakin. Tämä oli tämmöinen hyvin mielenkiintoinen homman deros ja monenlaisia tuli. Tosi monta tuli kysyttyä. En nyt tässä lähde enää pläräämään, mutta huomattiin se, että tekoäly on nykyään melkoisen komeen oloista ja sillä saa aikaan monenlaista mielenkiintoista. Toki sitä voidaan myöskin vaikka tähän kuvan tunnistushommiin, niin käyttää huononkin. No, mutta kumminkin niin oli tämä tosi mukavaa sellaista ja suosittelen todellakin niin tämmöiseen tarttumaan. Joo, GPT todellakin. Ja tämä on suorastaan, kuten tuossa alussa jo sanoin, niin tämä on suorastaan koukuttava tapa viettää aikaa. Niin helposti kyse syntyy monenlaisia ajatuksia, niin ja voi horastaa turvallisin mielin kysellä vaikka miten viisaita tai miten typeriä tahansa, niin tekoäly vaan kertoo, mitä ajattelee. Joo, ja tietää. Mutta eipä tässä sen enempää, että kiitoksia vaan tällaisesta hyvinkin spesiaalista videosta. Mielenkiintoinen lisä tähän aikajana useampaa pohditaan podcastia ja sitten tässä kevään mittaan, niin kun lumet sulaalee tässä koko ajan enemmän ja enemmän, niin voitaisiin sitten ihan elävää ihmistä saada vieraaksi. Joo, mutta oikein mukavaa pitkän viikonlopun jatkoa jokaiselle teistä ja nauttikaa ihmeessä kevään tulemisesta, kun se pikkuhiljaa vihdoin viimein tulee. Joo, se on moro vaan. Oikein kivasti.